käy illalla, koska se pyysi mua sinne. Mutta toinen kaveri ei pyytänyt, kun silloin iltaa asti niitä sukulaisjuhlia. Varmaan menen mä aion ostaa molemmille kukkia. Toivottavasti niitä täällä. Mistä oot saanut ton? Minkä? Tän vai? Äitille työn kukkuvan. Voi äiti laittaa jotain kuvia jostain kukista, naama. Hei, mä vastaan äitille. Se multikossa, se voi ostaa mulle ne kukat mun kavereille. Toi vitun naapurin pappa vittu tuijottaa mua vitun koko ajan. Joo, ottakaa sekunti. Mä vaan kuuntelen äitin ääniviestiä. Toi aina käyty vakalla tossa. Sitten se aina tuijottaa suoraan tänne 3. kerrokseen. Suoraan mun siihen. Niin, ihan jotenkin kavala. Kuka naapurin pappa? No siis en mä tiedä onko toi pappa. No vaikuttaa siltä. Se aina tuijottaa tänne. Mä aina laitan verhot kiinni. Mutta nyt en kuitenkaan laittaa, koska se kääntyi pois. Mä oon varma, että se kohta kääntyy taas. Mitä tapahtui? Kuka pilli toi yksi? Mistä se? Ei se mun naapuri, jos se on tuossa viereisessä kerrostalossa, mutta kuitenkin periaatteessa naapuri. No niin, nytte. Joka kerta kun se käy paikalla, se tuijottaa suoraan tänne. Suoraan mun huoneeseen. Tässä on niin muitakin ikkunoita. Mutta mulla on siis aina verhot ihan silleen auki. Onko sillä kiikarit? No ei. Mutta tästä niin suoraan näkymään muuhun, kun mä seison koko ajan tässä tai on tuossa tai tossa tai mitä nyt ikinä teet. Koska mä tykkään pitää verhoja auki. Koska muuten täällä on ihan pimeätä ja kuollutta. Mä en tiedä miksi mä koko ajan haluan kastella mun hiuksia, mutta kun... En mä tiedä. Mä vaan haluan. Onko sille... Eikö vaan toi vanha? En suosittele ostaa tätä, tää oli aika pahaa. Mä en muutenkaan oikein tykkää. Siis tykkäsin ennen mekistä, mutta en enää. No siis, ei se pahakaan. No on. Maistuu vähän tomaatille. Mä en tiedä miksi kaikki energiajuomat on alkanut maistua ihan tomaatille. Ei ne oikeesti varmaan. Joo. Hyvä. Mulla oli semmonen, että en mä niitä juonut ennen silleen. No mä juon ehkä kerran viikossa tai kerran 2 viikossa. Riippuu. Mut silleen kun äitillä on välillä jääkaapissa, niin mä vaan hörppään siitä. Mut siis nyt mä ostin 2 kuukauteen oman energiajuoman. Siis mä en kauheasti osta itse. Että mä vaan aina otan äitiltä. Sitä ei haittaa. Se on mulle aina loput. Kyllä no en mä tiedä. Ei sitä enää antanut. Ja mulla jäi hiuksi kiinni korvikseen. Ja mun kiharotkin on lähtenyt. Voi pippeli. En tiedä, onko tää nyt vähän huonolla topilla, mut kun mä en tykkään. Meni aivan oikein. Mä oon varmaan, koska mä olin ennen joulua mä olin 162. Niin mä oon varmaan nyt 165. Tai 64. En mä mun mielestä kauheasti oo kasvanut pituutta, mutta ehkä vähän. Mutta ei se oo niinkin lyhyt. Siis mulle sanotaan välillä, että se on mukaan niin lyhyt, mutta itse ne on pitkiä ne, jotka on mua pidempiä. Silleen ei mikään 160 ole lyhyt. Ainakaan mun keseksi. Mut sit mulla on kaveri, joka on joku tosi pitkä. Niin sitten se sanoo, että mä oon muka lyhyt. Mutta se on ite pitkä. Tää on ihan normaali pituus. Silleen niin moni on tän pituisia, että se on vaan ehkä silleen lyhyt. Mutta haluatko
pitää olla mua pidempi. Ja silleen, niin. Mä tiedän. Mä vaan haluaisin, että olisi mun pidempi. Se on jotenkin vähän hassua. Mut en tiedä. En mä tällä hetkellä halua ehkä poikkista vielä, koska mä oon vielä tein. Mä haluan olla silleen ihan niinkö itekseni. No, eihän siitä mitään haittaa olisi, vaikka olisi poikkis. Mutta siis pärjään ilmankin, että mulla on toista tämmöiset housut, mutta ne on kuitenkin vähän erilaiset. Nää on joku, mä oon varmaan näyttänyt 100 kertaa. Mutta moro, voidaanko jutella mun... En halua jutella sinun pienestä pippeliä. Ihana. Itse sovet. No tämmöset. Nää on melkein samanlaiset kuin nää, mutta nää on kuitenkin vähän erilaiset. Ja joo, nää on joku Miss Grace. Grace. Mä en tiedä, onks nää ei oo ne Miss niin farkut, mutta onks sulla? Siis on, mutta tällaisia mulla ei oo vaaleita. Tällaisia mulla vaan tämmösiä. Mä en edes tykkää tästä väristä. Mikä on sun lempivaatekoppa? Mä en edes tiedä. Varmaan joku Ginatricot tai Lager 157. Niistä mä yleensä ostan, mutta kun mä en yleensä käy missään kauheasti, koska täällä ei oo mitään kauheasti vaatekaupoja. No ei täällä ollenkin yhtään. Ei oo rikottuja. Mä oon heittänyt kaikki pois, mä en tykkää niistä. Mä voin näyttää mun farkut, koska mä haluan. Mulla on tylsää. Ja ei sitä varmaan mitään haittaakaan. Mut kun on semmosia, että mä oon ruvennut nyt silleen, että mä en käytä kuin vaan kahtia farkkuja. Näitä on sit paljon, mutta mä en käytä legit melkein mitään näistä. Ei näitä ois paljon. Näitä on vaan paljon. Siinä on nyt jotakin. Ai täälläkin on vielä yhdet. Joo, en kiinnosta löytyä mun farkut, mutta mä kuitenkin haluan esitellä nää. Miksi ei? No, en mä eilenkään niitä kauheasti siivonnut, kun mä viikkasin tuohon lattialle. Sitten mä vaan mylläsin ne tonne kaappiin. Eli mä viikkasin periaatteessa ihan turhaa. Nää mitkä mä äsken näytin. Näitä mä en uskaltanut käyttää vielä koulussa, koska ne on vielä matalemmat kuin nää. Ja silleen, näistä näkyy peppukuistua. Ja näissä on pienet taskut. Näissä nää taskut jonnekin tänne asti. Sitten on mun toiset lempparit, mutta ne on vaan isot. Se ei ehkä haittaa. Nää on niinkö, joo, samanlaiset kuin nää, mutta ne on liian isot, niin näin näytä sillä miltä pitäisi. Joo, niin, mutta mä en enää